Ja ihan viimeisenä näissä MM-kisoissa lähdettiin etsimään tietysti overall-voittajaa sarjavoittajien keskuudesta. Siinä on ukot linjassa lyhyen sarjan voittajasta pisimmän sarjan voittajaan järjestyksessä. Ja lähdetään suoraan vertailuihin. Monta kertaa aiemmin on aina käynyt niin, että alle 180 sentin sarjan voittaja on vienyt myös overallin. Enpä ihmettelisi, vaikka niin kävisi tässäkin, koska tämä Iranin ukko on todella hurja kilpailija klassikkiin. Tosin täytyy kyllä myöntää, että myös tämä Venäjän kaveri pistää kampoihin aika hyvin kokonaisuudellaan. Kireys on ihan huippuluokkaa. Sitten taas Furinilla, alle 107 femman voittajalla, on varmaan tästä porukasta paras malli, kenties myös paras rakenne. Ja vaikka tämä lyhyen sarjan voittanut korealainen ei olekaan missään nimessä mikään, sanotaanko, kevyttekijä näissä kisoissa, eli kova ukko hänkin, niin yleensä se karu totuus vaan on tässä overall-vertailussa, että varsinkin tämä lyhyen sarjan alle 170 sentin sarja ukko, niin vähän häviää tuossa jo ihan pituutensa puolesta, kun ruvetaan vertailemaan pidempiä ukkoja vastaan, jotka on samalla myös tietenkin painavampia ja isompia. Todella laadukkaita kilpailijoita kaikki, ja miksei olisi, koska nämä 2009 MM-kisat klassikissa oli kaikkien aikojen kovimmat arvokisat lajissa tähän mennessä. Sitten se on huomionarvoista tässä, että vaikka kisat olikin todella huipputasoiset, niin jokaisen sarjan voittaja voitti tässä ensimmäisen mestaruutensa. Eli aiemmat mestarit eivät kyenneet puolustamaan titteleitä näitä ukkoja vastaan. Niin hurjia tyyppejä tässä on, ja taso on mennyt eteenpäin. Tässä sitten viedään viimeisiä tässä overall-kilpailussa, minkä jälkeen viimeisen kerran post down. Overallin voitto meni melkeinpä odotetusti alle 180 voittajalle, eli Iranin Gorenevikselle. Ja tosiaan tämä ukko oli jo kuukautta aiemmin alle 100 kilon sarjassa MM:ssä kehorakennuksessa, ja sitten vedätti varmaan aika hurjasti painoa, että mahtui näihin klassikin painorajoihin, ja se tuotti tulosta.